Nyt on niin sanotusti putki tummana. Se tulee niinku tosi semmonen niinku vahva olo, että vois oikeesti osallistua koko kisoihin. Voima niinku suoraan sanottuna pakottaa. Jos ihmettelette mitä mä teen, niin mä oon lukinut itteni pihalle. Kaikki ovet on lukossa, avaimet on sisällä, Arttu on Norjassa, lapset on Jenkeissä, kellään ei ole avainta. Tosiaan toi Arttu lähti reissuun, se lähti Norjaan, niin mä päätin heti lähteä vieraisiin. Ei vai, se tuli reenaa tänne Hotchiville Joonaksen kanssa. Terve vaan. Joonas vetää mulle treeniä ainakin kerran tai kaksi viikossa ja niin päästään ehkä joskus läskialannasta eroon. Nyt otetaan kaikki avut käyttöön. Mä oon Jari, mulla on Arttu ja nyt Joonas saa tulla tähän kaveriksi. Suomen parhaat käytössä. Niin. Kerro vähän sun toiminnasta. Mitä sä teet? Kuka oot? Minä olen Haapasaaren Joonas ja teen työkseni personal trainer-hommia ja valmennan näitä fitness-kilpailijoita myöskin siinä. Ja 4 vuotta on nyt tehnyt tätä niinku ihan päätoimisesti ja tarkoitus on jatkaa sitä niin pitkään, kun vaan töitä riittää. Kerropa, mistä olet kotoisin, mistä tulee toi miejä siihen? Eli Savonlinnasta. Savonlinnasta on kotoisin ja sieltä on muuttanut nyt tänne Helsinkiin pari kuukautta sitten. Tai oikeastaan Punkaharjulta siitä Savonlinnan vierestä on kotoisin, mutta savonlinnalainen olen. Sitten jos joillekin, ja varmasti joillekin on jo tuttu Bodybuilding Alliance, varmasti osa muistaa sen Kehonrakentajat jäällä -videon, kun nuo kehonrakentajat teki sen hyvän tekeväisyystempauksen, missä suomalaiset kehonrakentajat pelasi jääkiekkoa. Ja sä oot siinä isosti mukana. Joo. Kerro vielä Bodybuilding Alliancesta. Eli Bodybuilding Alliance on tämmönen 8 kehonrakentajan ystäväporukka ja sitten kaikki on tuntenut toisensa niinku vuosia jo entuudestaan ja sitten on ollut erinäisiä ryhmäkeskusteluita, missä on ollut aina niinku, siis Facebookissa ryhmäkeskusteluita, missä on ollut aina muutama meistä mukana. Mut sitten muutama vuosi sitten ollaan päätetty niinku ihan lyöttäytyä yhteen tällä nykyisellä kokoonpanolla ja tarkoituksena tuoda kehonrakennusta esiin niin kuin mahdollisimman hyvin ja poistaa tätä ehkä lajin sisällä olevaa eripuraa niin kuin ihmisten välillä. Että tehdään omia juttuja, mutta yritetään tehdä se niin kuin pikkusen eri tavalla, miten on aiemmin ehkä totuttu tekemään. Että nyt tämä viimeisin tämä jääkiekkohaaste meni sen verran hyvin, että sitä niin kuin pistetään nyt eteenpäin aika kovaa vauhtia ja ollaan suunniteltu jo seuraavaakin matsia, että koska tulee seuraava? No se on varmaan sama ajankohta sitten ensi keväänä myöskin, että joulukuussa aletaan jo sainaamaan pelaajia sisään. No niin, sitä odotellessa. Mitäs me reenataan tänään? Olkapäitä ja käsiä varmaankin. Yes. Tämmönen testitreeni. Niin, tää on meidän ensimmäinen treeni, niin katsotaan miten käy. Eikä tästä muu. Lähdetäänkö treenaamaan? Lähdetään treenaamaan. Vähän leveämmälle jalkoja. Riita kunnolla pystyy. Sitten vedä sen pangon rikkoon. Vedä ensin kyynärpäät ihan ylös. Ja sieltä työnnät nopeasti alle. Noin. Et se ei mene semmosena hauiskääntönä.
Sitten, joko on lämmin? On lämmin. Okei, sitten mennään ekaan saliin. Yritän vetää se mahdollisimman räväkästi siihen rinnalle. Ja just silleen pystysoudunomaisesti, että ensin kyynärpäät ylös ja sitten nopeasti kyynärpäät alle. Just. Ja sieltä ylös. Saman tien punnerus. Ja samaa rataa takaisin. Kolme. Neljä. Vähän vauhtia siihen punnerukseen. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Sitten vaan jalkaa mukaan, jos tuntuu. Hirveet paina. Onko täynnä rauhoittaa? Niin on. Eli jalkaa mukaan sitten, jos tuntuu, että hyytyy se punnerus. Ja rinta kunnolla pystyy. Ja veto. Just noin. Kakkonen. Kolme. Neljä. Ja puolet tehty jo. Mennään vaan. Kuusi. Seitsemän. Vedä vaan. Ja ylös. Kaksi vielä. Ja vika. Ja mennään. Jes. Hyvä. Painot lähtee tangosta, kun on niin kovaa meininki. Nää painaa, että se olisi 10 grammaa. Ja sieltä viimeiset. Hake. Ja jalkaa mukaan. Noin, hyvä. Ja vika. Jes, hyvä. Viimeinen sarja. Pitäisikö meidän laittaa vielä vähän lisää? Laitetaan ihmeessä. Niin. Oli niin kävyttä äsken. Lisää vaan. Eli 25 plus lukot. Tiukka setä toi Joonas. Nyt on niin sanotusti putki tummana. Se tulee niinku tosi semmonen niinku vahva olo, että vois oikeesti osallistua koko kisoihin. Voima niinku suoraan sanottuna pakottaa. Ja sit näistä vois tehdä sellasia niinku hirveitä motivaatiovideoita. Girls with muscle. Mitä näitä kaikkea? Ultimate motivation. Joo. Hirveet. Se on jännä, kun naiset ottaa kuvia itsestään tai miehetkin. Miksi ne vaan niinku ottaa? Silleen niinku mitä oikeesti näyttää. Näin? Joo, ei sekään. Mut sitten, että kun se pitää laittaa joku hirveä motivaatio siihen. Niin, tai joku biisin sanat ehkä. Joo, tai jotain. Et niinku, if you believe it, you can do it, ja bla bla bla, ja work hard and you achieve it, ja oikeesti, ootko huomannut? Oon huomannut. Joka ikinen peiliselfie tai mikä muu selfie. Ja joka päivä se sama laulu. Sama jutu. Yes, sitten viimeinen sari. Kannattaa ottaa sitä alustamisesta. Joo. Pari hyvää liikettä siihen. Eka toistat nauhalla. Joo. Muista kirjoittaa siihen se motivaatioteksti ja sitten, että miljoona toistoa tehtiin. No niin. 101, 102. Hyvä. Ja kakkonen.
Tosi. Purista kunnolla. Katsena. Ota vaan happea rauhassa siitä. Ja mennään. Ja viimeinen toisto. Just noin. Hyvä. Se oli helvetin hyvä sarja. Eli. Tehdään tää vähän nätimmin tänään. Eli otat rinnan ihan pystyyn, leuka ylös, hartiat taakse rennosti. Ja painot tuohon lonkkanivelen kohdalla. Ja yrität pitää sen painon siinä lonkkanivelen kohdalla ihan koko liikeradan ajan. Ja samaan aikaan kun nostat niitä painoja ylös, niin yrität nostaa vähän pikkurilleja samalla ylös. Käännät niinku kyynärpäitä ylöspäin ylhäällä. Painot jää pikkusen alemmas mitä kyynärpäät. Ja sit semmonen jatkuva liike. Eli älä anna koskettaa käden tonne reiteen, vaan nostat semmonen pari senttiä ennen sitä ylös ja painot. Eli me siis jatketaan tätä niinku super voimakasta treeniä. Mulla on tässä 2 kilon painot. Eli sieltä niin rinta hyvin pystyy, leuka ylös. Hartiat pysyy takana. Paino tonne lonkkanivelen kohdalle ja sieltä lähdetään pikkurilleja nostamaan ylöspäin. Vähän saat vetää tavallaan painoa taaksepäin. Ja sieltä ja ylös. Vieläkin voi vähän suoristaa kättä. Ja koko ajan se kyynärpää tossa asennossa. Sitten kun se rupeaa painaa, niin joudut vähän enemmän vielä vääntää itse siihen asentoon. Hyvä, jätä siihen. Eikä hakee sulle isommat painot. Yes, saan isommat painot. Ei vaan, tääkin tuntuu jo aika hyvin tuo täällä. Sieltä niin, tonne noin tuntuma. Kyynärpäätä ylös, vähän reippaammin saa nostaa. Kättä suuremmat. Vitonen. 8, 9, 10, mennään vaan. 11, käsi suoraksi. 12, vielä vaan. 13, 14. Yksi vielä. Hyvä, paina polville. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja sit nätisti. Vielä mennään. 3 vielä. 1, 2 ja vika. Hyvä. Se oli siinä. Pikkusen liikaa on tässäkin niin kuin ihan rehellisesti sanottuna. Sulla menee kädet silleen vähän koukussa ylös. Eli pikkusen liikaa on kädet koukussa vai liikaa painoa? No liikaa painoa ja sen takia kädet on vähän liikaa koukussa. Neloset. Siis mutta ei siis kyllä se niinku ainakin oikeesti voi sanoa, ettei tunnu missään muualla kuin täällä. Joo. Siis ja eikä se nyt oo sanottu, että niinku aina sen liikkeen mitä sä teet, se pitää näyttää samalta kuin miun tekemänä. Niin. Vaan sehän voi tuntua ihan yhtä hyvin. Mm. Mutta se vaan, että niinku lähtökohtaisesti sen pitäisi osua parhaiten tonne, mitä suorempana sulla se käsi on ja mitä enemmän se on tässä vartalon kanssa niin kuin samassa linjassa, eli tossa. Noin. 5, 6, 7, mennään vaan. 8, 9, 10, 11, suorana käden, 12, 13, 2 vielä. Ja vika. Hyvä. Sit huili. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ja jatkuu.
3, käsi suorana, 4, 5, 6, vielä 1. Ja sitten ekstrana 1 vielä. Mikä? 1 sarja vielä tähän. Okei. Ja jatketaan. Purista siellä ylhäällä sitä olkapäätä. Yritä jännittää itse. Kaksi vielä itse. Jes, ja sitten mennään 3 päälle. 1. 2. ja vika. Purista, purista. Pidä se tuntuma olkapäässä ja hitaasti alas. Teen, on kova. Anna se lehti. Hyvä. Se oli siinä. Mitäs si? Mitäs siellä oli? Mulla se ainakin menee niinku isommilla painoilla ihan turhaan nivelille se rasitus, jos yrittää tästä vääntää niitä. Sitten pienen vauhdin kautta se mä lähtee. Mä varmaan tein nyt muutaman kerran ainakin tollain, koska nyt se oikeesti niinku niin. Mua polttaa niinku tää koko olka. No se on tommonen perunan kokoinen lihas se olkapää, et ei sitä ehkä kannata millään kaseilla vääntää vipareita heti. Kolmantena liikkeenä supersarja takaa olkapää, soutua ja ranskalaiset tunnerot. Ja yritä pysäyttää vähän sinne ylös, saat sen supistumaan kunnolla sen olkapää, just noin. No mennään. Ja sieltä mennään 5 vielä. 1, 2, 3. Jännitä kunnolla. 4 ja vika. Hyvä. Eli nyt vähän takaa 5 sit. Ja muista kyynärpäät pitää kapeella. Ja suora kaski kättä. Just noin. Nyt menee ojen täällä hyvin. Yksi. Purista kunnolla. 2, 3. 2 vielä. Ja vika. Hyvä. Ihan tuntuu, kun noin PT aina valehtelee. 20 sitten loppuun. Sitten tuleekin vielä vittu 5. Se on semmonen hyvä tasaluku. Olkapäähän paino. Tulee pitkä liikerata. 3, 4. 2 vielä. Työnnä. Hyvä. Se on siinä. Niitä oli 4. Mitäs pika liike. Mikä on se? Kyynärpäät pysyis niinku suut lähellä vartaloa. Ei tarvitse vääntää niitä. Noin. Siihen varmaan pystyy laittaa vielä vähän. Joo. 1 levy. Semmonen paino kuitenkin, että saat sen hyvän tuntumaan sinne. Saatana, kun mä en sais käsiä enää liikkeelle tonne taakse. Kolmosilla eka. Vielä muutama. Vielä tulee. 2 vielä. Ja viimeinen. Jes, hyvä.
levittää kunnolla sillä alhaalla, käsi ihan suoraksi. Kaksi. 14, yksi vielä. Hyvä. Tässä oli se 15 jo 20. 4. 5. Ja niitä alhaalla. 6. 7. 8. Hyvä. Sitten tippuu. Ja jatkuu. Kurista vaan. 2 vielä. 1. Ja 2. Sitten tippuu. Nyt 5 vielä siihen, niin ihan sama miten tulee. 2. 3. 4. Ja vitonen, hyvä. Mä lähtee kädet ilmaan. Treenit treenattu. Näettekö sitä miten mun olkapäät on ihan hirveessä? No miltä se tuntui? Voin sanoa, että tuntuu oikeesti olkapäässä niin kuin tosi tosi hyvin. Hyvä. Että, mulla on vähän tapana treenata sillä joskus, että käytän vissiin vähän liian isoja painoja, niin sit se tuntuma jo menee sinne olkapäihin, mutta mä luulen, että varmaan myös niin kuin vähän muualle kroppaa. Niin nyt kun me tehtiin tosi pienillä painoilla, niin mulla on niinku justiin vaan tämä alue aivan tulessa. Se on hyvä. Se on olkapäät kuitenkin niin pieni lihas, että siinä on niinku helposti käyttää selkää hyödyksi. Että niinku vähän järkeäkin käyttämällä, että jos on niin pienistä lihaksista kyse, niin miksi helvetissä niinku isoja painoja tarvitsee sitten? Että... No se pääsee, mutta mä luulen, että se on vähän ihmisellä kaikilla, että haluaa aina yrittää sitten. Mut kyllä se siis... Kyllä sen aina huomaa, että kun treenaa jonkun kanssa, vaikka sä itse osaisit treenata ja näin, niin kyllä se silti on aina ihan eri. Kyllä sieltä aina ne viimeiset vitoset kyllä. Jää tekemättä. Aina ne viimeiset toistot jää vähän niinku. Mut oli kyllä tosi, tosi hyvä treeni. Joo, ei ole tarkoitus niinku aina tehdä tolleen hipsuttelemalla, että joo. Kyllä niitä isojakin painoja niinku käytetään ja pitää käyttää, mutta sitten vaan niinku järjen kanssa, että ensin niinku oppii ne liikeradat kunnolla ja sen jälkeen joo. Vasta sitten... Niinku... Henkilökohtaisesti mä tykkään tommosesta treenistä, ei sillä, että vaikka siinä käytetään pieniä painoita, niin kyllä se silti niinku on raskasta tehdä. Niin. Siis että se tuntuu ja että se ei tunnu semmoiselta, että tässä nyt vaan jotain. Niin, eikä tuon niin sitä legendaarista tuntumatreeniä nyt välttämättä ollut, että kyllähän se vähän heilumiseksi meni vielä niin kuin monessakin liikkeessä, mutta tekemisen kautta nämä jutut opitaan, eikä sen kautta, että aina keskeytetään saman tien, kun joku menee pikkusen vituiksi siellä. Niin. Silleen, että niin kuin se on ainakin oma tyyli opettaa sitten. Niin ja sitten kun mulla on se, että jos mä teen jonkun kanssa, jos mä annan niin kuin sulle sen valtuuden, että sä vedät nyt mulle reenin, niin mä haluan niin kuin parhaani mukaan yrittää tehdä niin kuin sinä tarkoitat niin. Ja miten sä haluat niin. Sen reenin tehdä, eikä niin, että miksi mä tulisin tänne, jos mä teen, eikö mä teen näin. Niin, että eikö joku toinen näin. On sanonut, että niin. Pitää tehdä näin. Niin. Et kaikilla on niin kuin oma tyyli, niin sen takia se saattaa mennä alussa nyt, kun treenataan ekaa kertaa, niin semmoiseksi vähän hakemiseksi, kun niinpä. Sä katsot, miten mä teen, ja mä yritän tehdä niin kuin sä. Niin. Ja. Niin kuin sinä ranskalaisessa, kun mä en tajunnut, mitä sä tarkoitit, että takaviisto. Niin. Sitten kun sä näytit sen, miten se on, niin mä näin, niin sitten se oli ihan joku, mitä tehdä. Ja ihan samalla tavalla itselläkin on semmoinen, että niin kuin en mene osaa sinua ekan kerran jälkeen lukea, että milloin se niin kuin esität, että sinua sattuu ja milloin sinua sattuu oikeasti ja milloin sulla loppuu voimat ja tälleen. Pikkuhiljaa sitten niin kuin alkaa nähdä. Että kyllä, mutta me jatketaan tässä treenailua kuule jatkossakin ja kuvalla ja katsotaan miten. Ja sitten teillä on niitä ulkoreenejä. Joo. Missä sä niitä pidät? Eli tuossa Helsingin jäähallin vastapäätä, semmoinen kuin Urheilulehdon puisto. Se on Urheilukadun ja Reijolan kadun risteyksessä. Jos tiedät missä on Rokkimäki tai jäähalli, niin löydät sen puiston. Se on semmoinen hiekkakenttä siinä. Oikeastaan Rohkimäkin ja jäähallin välissä. Onko se joka viikko? Ja joka viikko torstaisin 17.30, vain 10 euroa ja joka viikko eri treeni. Ihan sama sato tai paisto.
Satu tai paistelu, sehän on kannattaa tulla kokeilemaan, jos tykkää vähän niin kuin kehonpainotreenistä ja toiminnallisemmasta treenistä, niin siellä on hikitakuu ihan jokaiselle kyllä. Hyvä, mä tulen kanssa sinne joku päivä. Joo. Tällainen treeni tällä kertaa. Mä lähden syömään. Kiitos tosi paljon. Kiitos itsellesi. Kiitoksia. Visees. Visees. Jos ihmettelette, mitä mä teen, niin mä oon lukinut itteni pihalle. Kaikki ovet on lukossa, avaimet on sisällä. Arttu on Norjassa. Lapset on Jenkeissä. Kellään ei ole avainta. Naapurit ei ole kotona, kellä on meidän avaimet. Artun idea oli se, että kipet on eurolavan päälle. Ja siitä sitten tonne ylös. Vitun noloa, oikeesti. Mä oon lukinut itteni pihalla. Eikä. Tiedätkö sä, kellä on meidän avain? Meillä. Onko teillä? On. Ainoa, että mä en jätin avain, mutta mä tiedän, missä meidän on. Ota, mä käyn hakemaan. Jes, sä pelastit mut. Ei mun tarvikkaa. Naapuri tuli apuun. Sisälle on päästy. Kerroin, että mä en uskalla ottaa aurinkoa, koska pelkään noita ihosairauksia noita. Ja käytin sitten voidemaista rusketusta, mutta täytyy sanoa, että se oli aivan hirveä, läikykäs tällainen. Päätin sitten tänään, että okei, kerran sitä vaan niin kuin eletään, että täytyy vähän saada väriä pintaan. Menin sitten kaivaa meidän aurinkorasvaa, niin mulla oli kaikki eri sävyisiä asteisia. Siellä oli 4-asteinen, 20, 15, 30. Ja mistään purkista ei riittänyt koko globaali. Et saa nähdä, kuinka tasainen tästä tulee.